Morjesta vaan. Joo, eiköhän se pitäisi ruveta kokeilemaan, jos me saatais tämä moottori nyt lopullisesti vaikka läjään hyvällä tuurilla, jos ei tule mitään ihmeellistä. Eli mulla on kans pahvi paikalla. Täällä on tämä uusi tiivistetty tuon Rikan kanssa. Se näytti olevan kuvassa, että sinne kuuluu tuommoinen rikka. Sillä on ohjuriholokit paikalla ynnä muuta. Se on semmonen. Meijähän varmaan pitäisi ruveta suunnittelemaan siihen sylinteriä paikalla, eikä kantta paikalla. Tuo saattaisi olla liki, kohtapahan se selviää. Meillä on täällä kans. Nui. Nokka liikahti vähän se. Tässä me leikkeen käyttää tuota jakopään koppaa tuossa paikallaan. Tässä mä saisin tuonne. Ei mennä pysyä tuo kone pystyssä. Käyttää magneetto ja jakopään koppa. Tuo merkki olisi ainakin hyvin likeillä kohillaan nyt. Tässä melkein käyttää magneettoa sen verran paikalla, että nähdään, että näkyykö tuo T tuolta. Kopan reiästä. Nui. Nyt on tuolla kolot vastakkain. Joo, T on tulossa vasta kohilleen. Niin sen verran meidän pitäisi suohat, meidän pitäisi saada pykälän verran pyöräytettyä tuota ratasta niinku ratasta ylöspäin.
Nyt jos se sattuisi likelle, niin sen olisi kohillaan. Nyt meillä näkyy T. Tee tuolta. Ja tuo piste on silloin kohilla. Niin nythän meidän periaatteessa pitäisi pyöräyttää tätä kierros ja katsoa, onko ne sitten vielä kohilla. Tai itse asiassa kaksi. Paljon kun olisi pystynyt nokkaamaan yhden pultin paikalleen. Varmistan tälleen vaan pyörittämällä, että on tuo oikein reikäjako, että on nokassa tuolla menossa se vaihe, että ei ole yksikään tuota, tai kumpikaan venttiili aukkimassa. Pistetään tuonne yksi pultti paikalle. Nyt, katsotaanpas vielä. Tuolla on T. Ja tuolla on merkki kohdillaan sillä. Just yrittää pyöräyttää tuo magneetti eri asentoon tuota. Sittenpä myö katsotaan pyörätettä. Tee ainakin hyvin likeellä ja tuolla on merkki hyvin likeellä. Nyt on T keskellä täällä ja tuolla on merkki kohdilla. Eli T katsotaan tästä aukosta. Sitten täällä näkyy hyvin se. Nokassa on piste ja täällä on tässä aukossa kolo tuolla. Täällä on vähän huono valo sen suhteen. Saahanko akkuprakonneella valoa näytettyä? Niin. Tuolla on tosiaan piste ja tuolla on kolo. Näkyy tuolla. Ja tuossa on T-merkki sitten tuo aukon kohdalla vahtipyörällä tai magneetalla. Eli silloin mä kautta. Nokka. Mutskut paikalle tai pultit paikalle.
Noi. Eli nyt meillä on jako oikein. Nyt ajattelin ottaa vielä magneetto poikke. Täällä meillä on tämä levy. Siinä on uusi Stefa paikalla. Sen laittoin tuossa kun putsaili. Täällähän meillä oli tämä... Tähänpäs vielä silleen, että tuo kokkeilla. Se on kiinni. Silloin me laitetaan tämä paikalle. Nyt sattuu kierteet kohille. Noi. Niin paljon työkaluja, että tässä varmaan siivota pöyttä. Laitamme tämän kannen tänne paikalle. Sittenhän meille tulee näitä osia. Eli tässä on tämä starti. Tän tuonne vähän öljyä valmiiksi. Täällä on uusi Stefa kanssa. Laittoin kun puhistelin osia, niin tässä on Stefa paikalla. Pitiköhän nämä pujotella jotensakin yhtä aikaa tänne. Silloinhan me laitetaan siihen sokkapaikalle. Seegerikä tämä nyt on, vai mikä tämä onkaan nimeltä. Noin. Nämä on pieni välys. Se on siellä. Sittenhän meillä oikeastaan olisi magneetin laitto paikalla. Magneetilla kannattaa katsoa, että on nuo kaikki rullat ja jouset ja nuo paikallaan tuolla. Tämä ilmeisesti. Eli nyt tämä kerran he lähti tuosta pöydälle jo.
Mä tässä touhuilin. Nyt mennään sokkakoille. Pulttikonnella ajettu vähän se tuota kiinni. Sen osalta on kippo tyhjä, ei ole kuin rattaan palannut ennen. Tämän pultit on tuossa muuten irtaalla. Tähän mulla oli jonkinnäköinen tiivistekki olemassa. Noin. Lyhyt pultti. Tuolla on vielä lyhyt pultti. Pisin pultti ja tuonne taitaa tulla vähän pitempi pultti. Noin, neospaikalla. Roppuihin minä pistin ja oikeet öljyroppu ja kiristimen roppu laittoon ne oikeet tiivisteet. Meillä olisi sitten tulossa tänne diiviste. Loppukamerasta akku. Minä toivon, että tuo aloituspätkä videosta ei hävinnyt nyt, että se osaa sen tallentaa, että minä saan sen auki. Joskus meinaan tuhoutu yksi tiedosto, kun satuin läppäsemään tämän lipaan kiinni kamerasta. Niin se hävisi taivaan tuuli. Niin. Toivon, että ei niin käynyt nytten. Ei ole meinaa yhtäkkiä. Mutta jatketaanpas joka tapauksessa koneen kassuut. Niin tänne laittoin tiivisten paikalle ja aion vielä tänne nokalle laittaa vähän öljyä. Nyt se valluu jo läpi. Ei se mitään. Laitamme kannen paikalle. Tässä on itse ilmeisesti joku ero jossain, kun tämä ei tänne käy. Toistepäin ei mene pulttijako paikalle. Ja valitettavasti tässä on joku pulttijako homma. Noin. Meillä on kippo tyhjä, täällä on vanha kiristinraata. Se olisi sitä myöten selvä. Nyt veikkaat, että ruppeavat olemaan aika lailla samalla lailla kiinni kaikki. Ja nyt annetaan olla ennen kuin katkaistaan. Eli silloin meillä on se kiinni. Sitten me taitetaan kokeilla nämä.
Tuotapa enää suo. Enpä ennen tätä enää. Ei katkenut periaatteessa kierreosasta, vaan kantahalaksi. Tuolla on vielä muutama milli kantaa. Näkyy tuo ristipää. Katsotaan, saanko minä näkyy. Niin, siellä näkyy puolet tuosta kannasta. Siellä on niinku pultin kanta, kantahalaks. Ei katkenu siis kierteestä, vaan itse tuo... En oo tämmöstä tappausta kyllä ennen tullut minun kohdalle vasta. No, eipä se siellä oo. Sen pitää kyllä paikallaan, mutta seuraavan kerran porruttaa tuo... poikkeen tuosta. Ja avolenkki vielä kiristi vielä. Tällä näin. Seuraavan kerran, kun käyttää irti, niin hiottava kylmästi tuosta pois ja sitten piheellä pyöritettävä se tökö poikkeen. Täällähän kyllä kannenpultit tai kattomutterit, pinnapultit pitää kyllä sen pytyyn paikalla. Mutta... tuo on kiinni, tuo on kiinni, nuo on kiinni, no. Ei se auta itku markkinoilla. Pitäisikö meidän laittaa uusi tuluppa vehkeeseen? Tämä on täällä ollut, mutta... laitetaanpa sinne samalla kertaa uusi. Pistetään uutta NGK:ta sinne. Noin. Sitten pistämme sivuluukon uuden tiivisteen kanssa paikalle. Sitten tulee tuommoinen. Nyt yritetään olla poikkasematta mitään. Se on siellä. Mulla on muuten rikka paikalla. On. Meillä on tämmönen. Täälläkin on uusi tiiviste. Tällä pistetään tuonne nokaan puolelle. Kyllä mitään tietoa kumminko päin tämän kuulutena on. Tuommoinen väkäinen ja se sattuu tuon kohdalle, niin olisikohan se noin pää. Tähän tuo tiiviste paikoille. Täältä työnnetään pultti läpi. Kiristetään paikoille. Noin. Se on siellä. Sitten meillä on nämä venttiilin säätökorkit. Näissä on uudet O-renkkat paikalla.
Enveä hirmu tiukka, ne saapii vielä joskus aukikin, niissä on O-renkat, niin ne pitäisi kyllä pysyä siellä. Noin! Nyt meillä ruppoi olemaan sekaspassa. Sittenhän meillä olisi vielä tämä reuna. Meillä on puhas öljysihti. Noinpä meni sinne. Niin siellä meillä on öljysihti paikalla. Blää. Mutta ihan hyvä, mutta tämä ei ole oikeanlainen tiivistä meille. Tuosta pitäisi tuosta öljypumpun kohdalta puukottaa tuota vähän auki. Se muuten näyttäisi, että se sinne osuu kyllä. Ei satu tuo. Eikä tämä pitäisi olla. Otetaanpa se sieltä poikki. Katsotaanpa sitä ennen vastapeluuriin. Tämä ei ole kyllä yhtään hyvää hommaa. Voisikos mulla olla väärä tiivisti? Kysynpähän vaan. Tuolla meille tulee holokki. Se oli tippunut tuosta kopaasta. Tuonne meille tulee toinen holokki. Noin. Meillä käypi pultireijät kohilleen. Kyllä. Meillä on öljysihti paikalla. Sillähän me uskottaa. Lyyvää se läjähän. Täällä on muutama pitkä pultti. Väikkasin, että yksi on tuosta. Olisikohan yksi tuolta. Tuo ei yleitä. Eli kuuluskohan tuohon pitkä pultti sillä. Joo, minä jo sääkeen. Tuonne. Lyhyt. Lyhyt. Ja lyhyt. Ja taas meillä olisi koppa tyhjä. Noin, meillä on se koppa paikalla. Ja sitten me oikeastaan voitaisiin lyödä siihen vielä
kun asutin paikalla. Täällä on uusi tiiviste. Kaasuttimista minä käytin tuossa pohja tuon sakkakupin irti. Ja käytin suuttimet irti ja pöyhätin vähän läpi. Ei tuntunut oleva. Sakkakupin pohjalla oli muutamia roskia, mutta ei mitään vakavaa. Täältä meillä löytyy vielä tämä tarkastus. Holetski. Noin. Sekki on siellä, meillä on kaasutin paikalla. Sitten laitetaan vielä öljytikku, uusi O-rengas ja laitamme öljytikku höplälle. Nytpä meillä ruppaisi olemaan, tuossa on vielä pakoaukon tiivistä ja pakoputki sitten paikalle, kun kone laitetaan paikalle. Koneeseen on osat löytynyt. Ja seuraavassa osassa piästään sitten kassaamaan konetta paikalle. Sitten sitä myös varmaan hirvitä kokeilla käänti. Ainakin uhkaavasti näyttää, että meillä olisi kone kasassa nyt. Tuo nyt on harmi homma tämä yksi pultin kanta, mutta tämä on kyllä jotta paskavalua tämä kanta tuossa, mutta eipä sille mahan mitään. Ja jos se aiheuttaa ongelmia, niin sitten se käytetään pytyyn pois. Meillä on kone kasassa. Aika valoisalta näytti. Ja käsittääkseni ei pitänyt jäädä osiakka yli. Että tuolla on vanha kiristinrauta. Työkaluja on kyllä mahdottomasti kaiken näköistä. Minkähän näitä kaikkia on tarvinnutkaan, mutta no, meillä itseasiassa vaihepoli ja etuura taas on tuolla, mutta ne voi jo laittaa paikalleen, kunhan ruvetaan laittamaan koneetta tuonne paikoille. Eipä mitään. Tässäpä oli osa 7 kone kasattuna ja saatiin se vielä läjiäänkin ilman isompia takaiskuja. Ei mitään. Kiitoksia, kun kahtelit videon ja palataan aiheessa. Morjens!